Oi. Oi. Tänään täällä on mun kaveri. Jee, moi. Ja tänään me tehdään aika sekavideo, mutta ei tää kauheena, mutta... Minä en saa ihan pölle. Mutta nyt... Mennään videoon. Ei mennä, vaan sanotaan moikka nyt! Nyt? Ei, älkää vielä lopettako tätä videota, vaan nyt. Odottakaa, nyt tulee niin hauska hetki. Ei! Tässä meidän silleen ollaan. Meillä on pakko pistää naamarit, koska... Joo. Älä sano tolleen. Ei meillä ole pakko pistää, me pistetään ihan huvikseen. Mutta sä en ole tavallaan naamoja. Kirja nyt. Mitä sä selität? Mä en tilaa tätä videota, mutta, koska me harjoitamme, me tehtiin liikaa näitä osia. Mutta tänään me haastatellaan toisiamme. Tänään me haastatellaan tai... Voinko sä olla liikuttamatta se sun päätäs? Tänään me haastatellaan toisiamme. Ja... Meillä ei oo mitään mikkiä. Mun lasista näkyy sä. No, se on pää, mutta... Mutta kumminkin me nyt haastatellaan toisiamme. Mikä on se eka kysymys? Se oli päällä. No. Voin saada tällä liimapuikolla. Todella hienoa. Okei, eka sulle. Oletko ikinä... Mä keksin näitä haasteita. No, aloita se. Oletko ikinä näyttänyt näin rumalla vetsivideossa tai videossa? No, en. Mä voin suoraan sanoa, mä en ole ollut näin ruma. Mä oon niin kaunis. Mä en ole niin ruma kyllä oikeesti. No niin. Jälleen! Mä oon silleen niinku... Mä en osaa haastatella. No, sä oot syöttää. Mut anna se. Mä sain sen. Okei. Tää on aika hullu video. Niin on. Mä kirjoitan yksi juttu. No. Niin. Että tää on oikeesti surullinen video. Se oli tää random petsi, mut joo. Joo, mutta... mutta... Mä kerron, että mun kaksi seisovaa kissaa, mun ainoat seisovat kissat on. Toinen on varastettu. Toinen on... Jussin. Siis mä en joutanut seisovalla. Miksi joistit tulla pupulla? Se on Aurora. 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 Ai mä oon Mä välittäkö? Se oli sen äiti. Sä tiiit. Noniin, nyt tää video loppuu. Että menee YouTubeen. Okei, okay, siis... hienoa. Nyt me mennään meidän kotiin. Te ootte näyttäneet, mennään tavallisesti kotiin.